No, moro. Me mennään tällä laivalla. Me ollaan laivalla. Me tultiin Virosta. Me ei olla kerrottu, koska me ei olla jaksettu. Eikä olla kuvattu muuten Virossa yhtäkään videoa. Seuraavaksi veikkaukset on, että me mennään seuraavaksi Saksaan. Kato. Kattokaa nyt. Me ollaan laivalla. We not kidding. Heippa Viro. En tiedä. Kato, siellä on se majakka, mutta mitenköhän ne pääsee sieltä majakasta pois? Jos se pääsee sinne majakalle, niin miten ne pääsee pois? Sori tosta huonosta kameran laadusta äsken. No mennäänkö? Sisälle takas. Mennään nyt. Joo. Tää oli tällainen aloitus. Tähän. Ei oo, mulla oli vähän... Moikka.